juostaan, se tulee, oi pitkä se on iso. Tai niin tässä piti väistellä vielä noita pahuksen tolppia yhtä aikaa molempia. Pitäis nyt äkkiä. Apua. Varmaan pitää putoa lukko tosta rikki. Tullaanko se siitä huolimatta niska? Kyllä tullaan! Heikkiä! No vieläkö se sieltä ryskää läpi? Vielä se vaan tullo! Ei kun vaan lissen juoksemista sitten. Oi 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 oi. Ylös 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 ylös. Mene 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 mene. Kipi. No niin, joko se nyt tippu? Tai se tippu?